No? Kyllä, sä olet netissä. Netissä? Suora lähetys? No. Minäkka potat tämän pulvan. Niin. Niin mikä tilanne tässä nyt on, niin tota... Kevät on aika käsin kosketeltavissa, niin sanotusti. Ja tota, auto on aika vaiheessa ja... Eikä siinä faktat pöytää, hommat venynyt ja... Töitä ja kouluun ollut niin paljon ja... Toi Eetsi ei halua kuvaa ikinä näin. Elää jossain pilvenhattaran päällä. No ei vaan. Niin tota... Pikkuhiljaa, jos se saisi kesäksi tai kaattepiiriä, kai on. En luvata mitään, mutta olisi ihan mukavaa. No totta kai, tässä on ollut vähän hiljasta ja tota... Eikä se enää hirveän pitkään kovin hiljasta voi olla. Vai, Eetsi? Eiks vaan? Niin, se suostuu kuvaamaan kuulemma taas. Hyvä, niit tulee. Moro. Aika otollinen sää tehdä turvakaari. Pojat, ottakaa tässä 2 tuntia. No ei oo ota. Mitä sä teet? Piilo. Tuli palo videa. Tähtisen. Lähdi kun kääntää selän, niin se pettää. On se kuuma heti kun kääntää selänsä, niin puhuu paskaa täällä. Mä puhun paskaa, mä sanon arvasin. Ja arvaa mikä sun motto on. Kahtain vaihda. Se on Volvot ja kalsarit. Eiks ne sama? Hei! Ai vittu! Ai. Mä kekkas idea. Häh? Hei näin nyt ei ihan oikeesti kuvailla, kun tää sovelletaan taas. Yks nolla. No nyt se pitäis tehdä se profiili. Mä lähden nyt. Hei! Jees on mua tän kanssa sen verran. Oh yeah, buddy. No, niin, kun me lähden kotiin nukkuun. Olen kello jo 10. Ok, no niin. Tää ei varmaan tiedä, että se liikkunut. Hei, lopeta nyt. Pidä siinä. Ei se liikkunut kuin 3 senttiä, kun ei jää matkaa tappiin. Vähän lisää. Lisäänpää. Lisäänpää. Noniin, nyt on hyvä. No mene vaan. Hei. On mittainen käsi. Pitäisikö sun taivuttaa se toinenkin? Tää pitäis taivuttaa vähän lisää vielä. Ei vittu japani. Hei, minä on vielä taivuttaa tähän nyt chiikaa. Ei. Hyvin vituks nähä fuu. Va? Nyt chiikaa hyvin vituks nähä fuu sen faan. Tää barreve. No, pistä sen venttiili kiinni. Kokeilen nyt. Mä annoin sulle siimaa varten ja nyt on mennyt jo 1,5 tuntia yli. Tarvii vähän. Se on hyvä, että sä teet sitä tarkkaan. Eiks oo hyvä? Privi. Volvo ovilokeron irroitus. Vähän rikkoo se. Onks tää YouTubes? Kysymys kuuluu, mitä perkeleessä tää on tässä? No. Tsedäk! Tää on vielä ehjä. Mitähän turvakaaria?
pääkaari ja etuputkit on tehty. Ja nyt on näitä oviputkia, pitäis vääntää ja tepataan about kohilleen ja tehdään reijät tuohon lattiaan ja tiputetaan. Ja enää voi vetää satkulla. Spahan näköinen. Tänään me kokataan rinkeliä. Se mitä meillä on tässä tämmönen pikku hyrrä. VHT-maaleja, vrinklejä. Koppergaskettia, millä me ei tehdä yhtään mitään. Sitten meillä on täällä vielä ihan normaalia breaklinjaa. Ei oo joka äijällä. Tää nyt on avattu muutamaan kertaan, niin me nyt ei lekaakaan tarvita yhtään mihinkään. Tätä paljastuu tämmönen pieni kompressori. Tässä mallissa esimerkiksi, niin alumiinista tehty, ei oo joka äijällä. Lähdetään putsaamaan tää kompura, jotta vältytään maalaamasta niitä paikkoja, mitä ei haluta. Me käytetään tämmöstä ihan vanhan liiton maalarin teippiä. Aalo. No moi. Tästä tallille. Me tehdään tämmöset kokkiohjelmaa. Joo, tämmönen perinteinen vrinklepentti. Kunnon ravistu. Oota, mä soitan kohta. Mulla on tässä vähän hommia kesken näin. Niin nyt näin. No, kunnon sekoitus. Tyyli on vapaa. Ihan miten niinku miten haluaa asian tehdä. Mulla on ihan normaali tämmönen perinteinen ravistustyyli. Jos tiedätte mitä mennään. Ohut kerros tasaisesti. Laitetaan pari kerrosta päälle vielä. Tunniksi puolitoista uunia. Noin 90 astetta. Uunista veke jäähtymään. Meillä on itse asiassa täällä jo valmiina. Tää on mukavasti vielä lämmin. Ryppyä kuvanhalla mummolla. Seuraavaksi voidaan lähettää se tonne virittämön puolelle. Ja pojat laittaa se sitten katokin jahtimia takas. Ei muuta kuin hommat jatkuu. Näkemiin. Kato tätä. Taako Pro. Tässä on joku maskikin vielä. Tulee sanomista työ S. Onko se toi? Ei tää ole, se sama. Tää on nahkana. Sisältä. Aika kova. Onks tää spekulu jossain? Tää käy tarpeeksi tyylikäs. Onks tää? Ei kun nää ei tässä käy, kun tässä ei oo niitä lausuttaa. 99. Ei kyl tää käy. Kovaa ajoa. Ohjelmahan tuulilla se kyllä.